Morjesta vaan kaikille, se on Janek Vlogs tässä ja tervetuloa Sapuskanurkan pariin. Tänään oli tosiaan meikäläisen vuoro haastaa Monsteria Gunuta syömään jotakin. Eli on Sapuskanurkan poikien kisa numero 6, muistaakseni nyt sitten vuorossa. Ja kuten ehkä näette, niin mulla on tässä raakoja valkosipulin kynsiä 10 kappaletta. On varmaan monen mielestä kuulostaa aika mitättömältä määrältä. Mutta valkosipuli on oikeasti aika helkkarin tujua tavaraa näin raakana, että ei ole kyllä mitään todellakaan helppoa syötävää. Että olen joskus kokeillut raakaa sipulia, siis tavallista sipulia syödä. Silloin taisin saada, yritin kilon syödä ja sain vissiin 400 grammaa syötyä. Sitten tuli niin kuin kyllä ihan, että ei pystynyt enää. Mutta valkosipulissa on niinku vielä potenssiin 10 varmaan se niinku poltteen taso, eli se on ihan eri levelillä kyllä tulisuuden suhteen. Eli vaikka onkin pieni määrä, niin ei tarkoita, että olisi mitenkään helppo homma. Ja sen verran säännöstä, eli mitään juotavaa ei saa vetää. Niin haasteen aikana. Ja sitten pitää valkosipulit ottaa yksi kerrallaan suuhun, eli voi ottaa vaan tuosta kourallista ja vetästä niinku. Ja pitää pureskella myös, eli sä et niinku saa kokonaisena. No okei, mä en tiedä uskaltaisiko tämmöstä edes nialasta kokonaisena, mutta ihan nyt näin mainitsen vaan, että pureskelkaa vielä. Koska ei se polte muuten tunnu. Ja sitten tosiaan sitten kun haaste on ohi, niin saa ottaa maitoa, koska ei valkosipulissa, siinä on kyllä aika kova se polte. Mutta ei se samalla tavalla, se ei samalla tavalla pysy kuin chilissä. Chilissä se voi kestää jotakin niin kuin minuutteja, mutta valkosipulissa se menee kyllä niinku tyylin minuutissa parissa ohi, että chillissä on pitkäkestoisempi se polte kyllä, että vähän niinku siinä nuudelihaasteessa viimeksi, niin kyllä se 5 minuuttia melkein, no 3 minuuttia oli ainakin oikein semmoinen kunnon niinku polte, että ei ollut todellakaan hyvä ollut. Sitten se vähän ehkä alkoi hellittää sinne 4 ja 5 minuutin kohdalla, mutta joo, mulla on tosiaan tossa jo lasi ja maito valmiina, että ja otetaan tää nyt tämmösenä nopeuskisana, voi olla, että mä otan nyt tässä turpaana, niin nopeudesta tosiaan on kyse, mutta saattaa yllättää toi tulisuus tota Monsteria Gunungin kenties, koska tää ei oo mitään helppoa höttöä syödä. Ja joo, lähdetään vetämään. Aika lähtee nyt. Ah.
Ai vittu. Joo. Joo, siinä oli 10 valkosipulin kenttä. Nyt ei kyllä saatana vampyyrit tuu pure. Voi helvetti. Oh. Mikä helvetti on? Päätä särkeä ajaa. Huhhuh. Aivot meni jokin vitun shokkiin varmaan. Minuutti. 5.2 tai 5.3 se taisi olla, se heti kello pysähtynyt, se näkyy videolla kyllä se aika sitten. Oi jestas, huhhuh. Joo, ei todellakaan ole kyllä mitään helppoa syötävää vittu raaka valkosipuli. Joskus on jonkun yhden tai maks kaksi jotain valkosipulin kyttä napannut raakana, mutta huhhuh. Se, että vetää niinku 10 putkeen, niin se oli jännä, että se niinku vedit ne ekat, yritin vetää silleen yksi kerrallaan nielasta ja näin, niin ne ekat ei tuntunut silleen mitään. Mut sitten kun sä pääsit johonkin siihen viidennen kohdalle, niin voi helvetti, kun se polte iski kova. Se tuli niinku ihan yhtäkkiä niinku 0-100. Ensin ei tunnu mitään ja sit se yhtäkkiä iskee ihan kunnolla. Sama tossa, kun sain sen viimeisen nialastua. Huomasi taas iskeä se polte, kun oli 5 syönyt. Niin. Vaikka veti tätä maitoa siinä niinku lasista koko ajan niinku se virtas tosta kurkkuun, niin ui saakeli. Se niinku poltti vaan siellä maidon alla kuitenkin. Joo. Täytyy nostaa kyllä LA Beastille hattua. Vittu äijä veti 50 valkosipulin kynttä. Johonkin oliko se johonkin 4 minuuttia. Toki sillä nyt oli juomista siinä mukana, mutta se, että se selvisi. Mutta oli se kyllä aika heikos kunnossa sen jälkeen, ettenkä yhtään ihmettele. Mutta joo, tässä olisi meikäläisen haaste Monsterilla ja Gunulla. Tämä nyt ei mikään häppönen haaste ole sinänsä. Pieni ja nopea haaste, mutta kyllä nois muuten potkua riittää näissä valkosipuleissa. Huhhuh. Tuossa on ehkä muuten nyt vielä tämmösen ilmoituksen annan tässä näin. Nyt kun video vielä pyörii, niin. Joo, on tosiaan menossa viikonloppuna tonne Ouluun käymään ja Alice in Chainsin keikkaa kattoon siis kaverin kanssa ja tuumailin sitten, että voisin käydä testaamassa sitä Sticky Wingersin Lucky Akis Food Challengea, jos se vielä on siellä. Mä oon koittanut laittaa nyt viestiä sinne Sticky Wingersiin, mutta en tiedä, onko ne vastannut vielä. Että onko se haaste vielä saatavilla, että se viime kesänä vissiin sinne tuli. Elikkä siinä on semmonen 3 pihvin burgeri. Ja sitten olikohan 12 kappaletta jotain tulisia siipiä ja vähän jotain ranskalaisia. Ei mikään siis semmonen järkyttävän iso setti, mutta ihan semmonen kiva lähteä kokeilemaan, kun ei itselläkään kapasiteetti mikään huima on, niin ihan mielenkiinnolla lähtisin kokeilemaan kyllä, minkälainen setti se on. Ja siinä oli mun mielestä vielä se hyvä, että sen sai ilmaiseksi sen annoksen, jossa onnistuit sen päihittäen sen haasteen, plus sitten sai joku T-paidankin, niin ihan jees, ite on niinku ajatellut, että tommosia olisi kiva lähteä tekemään noita ravintolahaasteita, että se on niinku vähän tällä Randy Santel tyylillä, niin se on ollut itellä semmonen, että se olisi ihan nastaa homma. Mutta joo, ei siinä sen kummempia, tämmönen haaste tällä kertaa ja
katsotaan nyt, miten poikien käy, että sanon vähän vaan, ettei kannata aliarvioida tuota valkosipulia, että se on kyllä aika tuju tavara. Mutta ei siinä sen kummempi. Jos tykkäsitte, niin heittäkää ihmeessä peukkuu videolle, pistäkää kanava tilaukseen, jos ei vielä oo. Ja somet löytyy meidän sitten tuosta kuvauksesta. Siellä on Instagramit, Twitterit, Snapchatit sun muut, mitä kukakin käyttää. Ja silleen, niin käykää sieltä katsomassa myös ne. Mutta ei mulla sen kummempia tällä kertaa, että kiitos kun katsoitte videon ja me nähdään sitten meikäläisen osalta taas torstaina. Ei muuta kuin kiitos ja moikka moi!